Kukas täällä on? No men! Sehän on Amanda. Katos. Ja silmät vilkkuu. Amandasta on tullut hirveä stara. Nyt on niinku faneja ympäri maailmaa. Vähän lähtenyt homma lapasesta täällä pikkusella. Jostain netistä löytyy kuvia Etelä-Amerikasta saakka. Siellä ihmiset on värkkäillyt Amandalle sisaruksia. Joo. Mä oltiin just tekemään tosiaan videoa tossa vähän Amerikan mantereella ja sitten myös tässä Suomessa nyt viikonlopun aikana kuvattiin vähän ja yritettiin saada Helsinki näyttämään Las Vegasilta. Katsotaan miten onnistui. Miltä tuntui sitten siellä kuvaustilanteessa? Luonnistuuko se? Kyllä se luonnistui. Että se on vaan niinku kuvakulmista ja täällähän on niinku makeat klubeja. Me kuvattiin lähinnä sisätiloja. Oltiin vähän tuolla baareissa pyörimässä ja tulee aika tuhmeliini video. Ai jäi. Mutta sitten olette ollut Las Vegasissa oikeasti ottaa jotain ulkokuvaa. Ja joo, me oltiin Vegasissa 10 päivää siellä. Improvisoitiin, pyörittiin kameran kanssa ja kuvailtiin. Ja Amanda on reissannut sun kanssa niinkö? Joo, Amanda on pääosissa taas. Mä oon also starring. Niin. Miten noi silmät saa päälle ne valot sieltä? Onko se joku kytkin? Joo, siellä on sähköt menee. Tää oli myös porekylpys. Mä just tässä viikonlopun aikana tuossa videokuvauksissa yhden Mimin kanssa. Mä mietin vaan, että kestääköhän tää paljon vettä ja kosteutta, mutta ihan hyvin. Noni. Mari, sulla oli Laurille kysymys liittyen The Rasmuksen tulevaisuuteen ja julkaisuihin. Niin, semmoista vaan olin miettinyt, että onko mitään DVD:tä tulossa tulevaisuudessa. Niin, meiltähän on tullut vain yksi DVD. Live Letters. Siitäkin vaietaan. No ei vainiskaan. Mutta se olisi kiva tehdä sillä lailla huolella, että tosiaan se mikä meillä on olemassa, niin se on vain yksi keikka. Ja se voisi olla paljon monipuolisempi. Ehkä esimerkiksi seurata koko seuraavan levyn kehittymistä. Ja toi meidän Eerohan on tällainen lähes puoliammattilaisdokumentoija. Eerohan voisi ottaa kameran jälleen olkapäälle ja kuvailla sitä systeemiä nyt, kun aletaan tekemään levyä. Heinäkuussa me puuhataan jotain sellaista paikkaa, ehkä jopa tähän taloon, jos hyvä onni käy, niin päästään treenailemaan. Ja sitten tehdään kesäbiisejä, ehkä syksyn studioon tai sitten viimeistään keväällä. Sitten voisi vaikka pistää DVDn kasaan sitten samalla. Täytyy ehdottaa Heinoselle. Lauri, onko ollut kova mennä viikonloppu, kun sulla on käsi kantosi teissä? Joo, käsi on leikattu tässä pari päivää sitten. Pari vuotta sitten meni skeitillä, kun kaaduin, niin lähti olkapää sijoiltaan. Sitten se on ollut vähän pipi siitä lähtien, niin nyt se piti sitten leikkaa. Ja nyt on taas tämä säälittävä riipus tässä kaulassa. Mutta jos kaikki luulee, että se on se käsi kipeä, niin sulla on siis olkapää. Joo. Joo, ei tarvitse tulla taputtelemaan just siihen. Kaikki tulee. Tapahtuu päivittäin. Toi New World-levy, se on kyllä hämmentävän teknopainotteinen. Täytyy vieläkin sitä hämmästellä. Daft Punkit sieltä kuuluu. Ja joo. Biitti on tasasta. Niin tehän pitäisi tuommoita jotain teknoreivikeikkoja, että lähtee johonkin tuonne DJ:n mukaan pyörimään. No sitä tässä just kovasti puuhataankin. Et nyt mulla on nyt vähän ympäri maailmaa nyt tyypit vääntämässä remiksejä just paraikaa. Että katsotaan, mitä niistä tulee. Että yksi amerikkalainen ja suomalainen, yksi kova nimi. Ja voiko niitä paljastaa? Ei paljasta niitä vielä, jos niistä tulee paskoja. Ei hyviä niistä tulee, mutta ihan sillä lailla olit vähän oikealla jäljellä tuossa jutuissasi.